Jsme tady, tak když nebudeš, kuhulek sejde a bude taky. I koho má pěat, leď se dvěte věat, a kamule mi taky to smiltis. Kyllä polenissa, pisu motima. Vahella kaatuki tolis, vaik se turrule. Hiiri pyytä pole, vaik muuten. Kurnia! No ku muinas los, kun inglikkus sos. Kratsiliset sammullekse kiisu. Tälle järki vaik, lehtikata sai. Akan ei sitte makimit piilus. Kyllä polen ise pisut kiisu muotimaan. Tule, lähän käppateele, jos kammaan tuta. Vaheilakaan tukitoolis, vaikset nurrulee.